Moikka! Tähän videon alkuun sitten tämmönen ennakkovaroitus. Eli tällä videolla tulee olemaan aika pitkä pätkä moottorin purkamista, jonka jälkeen sitten tutkitaan siellä ihan videon loppupuolella pakosarjoja hieman endoskoopilla. Ja jos moottorin purkaminen ei kiinnosta, niin kannattaa hypätä suoraan tuolta alhaalta aikakoodista sinne lopputunnelmiin, mutta jos kiinnostaa, niin toki seuratkaa ihmeessä koneen purkua. Eiköhän aloita hommia. Noniin, nyt ollaan sitten täällä konehuoneen puolella. Aletaan pikkuhiljaa purkaa sitten tästä OMCstä osia sitä varten, että tämähän kohta pitää nostaa täältä pois, niin saadaan se vähän pienempään kokoon sitten sitä poisnostoa varten. Jep, aloitetaan kaasarista. Mistäpä muustakaan. Tässä mulla jo tuli mieleen, että onkohan mulla piihtejä, koska tää vaatii nimittäin piihdittää kaasarin irrotus. Meinaan toi bensalinja täällä, niin tää on tuommoisella hyvin nylppäytyneellä mutterilla kiinni. Toisaalta nyt kun me joudutaan tää kuitenkin kokonaan purkamaan, niin voidaan ottaa se tuolta toisesta päästäkin se bensaputki sitten irti. Otetaanpa sitten täällä työkaluja kauniiseen käteen ja ruvetaan kattelee vähän, että millä avaimilla me saadaan mitäkin tuolta sitten auki. Siinä toi puolituumainen tuolla no niin, alkaa lupaavasti. Jos puolituumainen ja 13 ne on jossakin muualla, niin onneksi mulla näitä työkaluja nyt on sen verran mukana, että näistä on kyllä varaa hävittääkin. Tämmönen hieno satsi, 12 kulmanen satsi. Tää sanoo, että tää käy puolituumaseen ja 13 tuumaseen. Kaasarihan ei ole kuin 4 pultilla ja mutterilla, tai 2 pultilla ja 2 mutterilla kiinni, eli tää on helppo purkaa sitten tästä. Tää on nyt nämä kiinnitystarvikkeet täältä kuitenkin talteen, että jos sitten jossain vaiheessa tuumakokoisia tarvii, niin ne on aina käyttökelpoisia. Nyt tuo putki sitten. Tätähän sitä on koko kesä harjoiteltu, tämän putken irrottamista. Se on tuolla bensapumpussa. Ikävässä paikassa tietysti. Katsotaan löytyisikö multa tuolta piihtejä vielä kuitenkin sitten. Kyllä sieltä yhdet piihdit löytyi. On kyllä taas sellaiset sohlot sitten, että ei paremmasta väliä, mutta katsotaan lähtisikö se edes sen verran siitä, että se päästään alkuun. Menisikö se noilla? Kato, lähtihän se. Tää muistaakseni lähti sitten kyllä ihan sormineen, kun päästään vaan tuohon alkuun. Noniin. Sitten meillä on kaasarissa vielä sähköryypyn tai ton automaattiryypyn johto. Se lähti irti ja sitten vielä täällä toi kaasuvajeri sokka. Tää pitäisi lähteä ihan käsineen tästä. Mulla on ne pihitkin, mitä mä tässä nyt niitä sitten säästelemään. Siinä sokka ja tuo sokka irti ja nyt on kaasari irti. Tää tohon
uimatasolle ne. Jos siellä on vähän bensahuuruja, niin se ei nyt siellä niin paljon huurustele. Sitten me nähdään mitä täällä on. Jotain pientä ruosteläikkää siinä imusarjassa on. En muista oliko sitä ennen silloin kun tää on edellisen kerran ollut irti. Mä otan silloin kun tää oli irti niin maalannut tän imusarjan oikein siistiksi ja hienoksi. Seuraavaksi meillä lähtee sitten tää OMC Cobran vaihdevivusto. Eli tänne tulee tää vaihdevajeri tuolta kaasu- ja vaihdekahvalta. Ja sitten täällä on tämmönen vivusto, missä on katkaisijat sit noille sille sähköiselle vaihdeavustajalle. Ja täältä menee sitten tonne vetolaitteeseen päin. Tätä mä tänään vähän jo tässä, se ei tossa kuulu olla tossa pakoputkessa tolla lailla, mutta tää on sitten se vajeri, mikä menee sinne vetolaitteelle. Ja täällä on katkaisijat ja sitten tämä purkki tässä on itse rakenneltu tämmönen diodipurkki, jolla se saatiin sitten tuolla kärjettömällä sytytyksellä toimimaan myös se Electronic Shift Assister. Ja sehän toimi sitten ainakin siellä sen aikaa, kunnes se sitten lakkas toimimasta. Hyvä. Eli seuraavaksi lähdetään purkaa tää himmeli täältä. Eli täällä on taas tuossa sokka tolle vaihderille, joka tulee tuolta vaihdekahvasta, kaasukahvalta. Ja sitten täällä on pari pulttia tai mutteria sitten täällä imusarjan puolella tai imusarjassa kiinni. Otetaanpa ne sitten, katsotaan, se on varmaan joku tommonen koko. Ei se ollut semmonen koko, olisiko se sitten se seuraava tuuma koko. Todennäköisesti tää on iso. Ja se varmaan tuolla lähtee. Otetaan vähän siihen jatkovartta sitten ja otetaan nyt tuolla sähköräikällä se tästä. Tuo olikin pultti ja mutteri tossa itse asiassa tossa toisessa päässä. Tuo oli suoraan imusarjassa, eli tossa on itse asiassa tuo isompi pultti sit se mikä tätä pitää, toi imusarjan pultti. Meinas käy vanhanaikaisesti, meinasin avata väärinpäin ton hylsysarjan. Siinä olisi tuo. Täältä sitten se toinen vielä loppuun asti irti. Noin. Nythän tässä samassa tellingissä sitten täällä on vähän kaikkea sähköjohtoa ja muuta sen sellaista. Olisi hirveän kiva, jos olisi sivuleikkurit, mutta meillähän tää onneksi tämän koneen sähköjen taru on myös tiensä päässä, joten tää on vähän väkivaltaisin keinoin nämä nippusiteet täältä pois. Siitäpä se lähtikin jo vähän antautumaan. Otetaan tää vaihdevajeri sitten pois. Siitä puuttuu joku pienempi koko meiltä. Olisiko? Ei ollut 11 milliä käypänen, olisiko 10 milliä siihen sopiva? No sehän sopii ja hän ei nyt sitten konevoimalla päästään ampumaan, niin mehän sitten myös ammutaan. Sielläkin näköjään toi toisella puolella sitten vielä mutteri, niin se vielä vähän jarruttaa.
Mä yritän nämä kaikki purkaa silleen kuitenkin tästä ehjänä. Jos siellä nyt jollain sattuisi olemaan näille OMC Cobran osille tarvetta, niin laittakaa vaikka kommentteihin, niin katsotaan, jos jollain tavalla saadaan sitten yhteyksiä otettua näiden tiimoilta. Ja nämä nyt varmaan suurella osalla alkaa olla vähän sitten niin kuin mennyttä aikaa nämä, mutta jos niistä jotain apua on, niin mielelläni näitä kyllä täältä kohtuullista, siis hyvin maltillista korvausta vastaan voin sitten luovutella. Sitten täällä on toi vetolaitteen päähän menevä. Siellä on kans sokka. Ja siellä on sitten tollanen mutteri tossa. Se on mukava, kun sehän ei tietenkään sitten meillä me ei mahdu tosta räikällä sitä normaalisti, eikä tätä nyt oikein saa sinne käännettyäkään, niin ammutaan se tosta sitten, kun avataan muunlaisella avaimella, mutta tähän mulla on erikoisavain. Ja erikoisavain on nimittäin, oletteko koskaan nähnyt, räikkälenkki, ei vaan räikkäkiintoavain. Tää on joskus Jenkeissä ollessa ostin ja ihan mielenkiinnosta, että millainen mahtaa tämmönen olla. Ja tää on tällainen, että sä voit laittaa sen tohon noin. Tää ei varmaan ihan tolkuttomia vääntöjä kestä, mutta tää on ihan avolenkki avain. Se on tommonen kynsi, mikä sitten painuu aina tossa toiseen päin käännettäessä sisään. Ja ei paljon räikkää hitaampi. Tää on vaan sellainen, että näitä ei oikeesti niinku melkein missään ikinä ole tullut tarvetta käyttää, koska melkein joka paikassa pääsee sitten taas kuitenkin lenkkiavaimella avaamaan tai räikkälenkillä, niin ne on sitten mieluummin kuitenkin tätä kivempiä työkaluja, mutta tää on yksi niitä harvoja missä tää tulee. Ja tässä on sitten tää OMC toi vetolaitteeseen menevä vaijeri. Tämähän menee siis tuollaista letkua pitkin tonne vetolaitteelle. Ja itse asiassa samanlaista letkua pitkin sit tulee menemään myös se uusi vaijeri Volvo Pentaan. Huomatkaa muuten tässä vaiheessa meikäläisen nerokas valaistuskeksintö tänne. Ostin tuollaisen halvan valonauhon, mikä pitää vielä tässä, kunhan kerkee, niin vähän paremmin kiinnittää. Mutta oli niin kova into tänään päästä purkamaan, että ei malttanut sen tarkemmin. No niin, sitten meillä on tämä tässä vielä. Joku siellä vielä vastustaa. Tuolla on tuo yksi imusarjan pultti vielä lisää, mikä me korautetaan sieltä irti sitten Sitten siellä on vähän huohotusputkea, letkuu. Siinä on meidän tuo viimeinen pitelevä pultti. Sehän sitä piteli eikä mikään johto tossa. Otetaan sitten täältä vähän maadotuspiuhoja irti. Joku voisi kysyä tässä kohtaa, mutta että onko meillä taas vähän tästä ylemmäs kameraa, niin näkyy paremmin. Niin, mitä olin sanomassa, niin onko meillä täällä akkusähkö päällä vielä, mutta ei se näyttänyt oleva. Siitäpä sitten lähtis noin maadotukset. Seuraavana noin. Samalla myös kaasuvaijeri pidike. Kaasuvaijeri pidikkeen sen mä pidän itselläni varmuuden vuoksi, koska tätä saattaa hyvinkin tarvita sit siinä, kun mä rupean sitä uutta konetta tänne asemoimaan ja asentelemaan. Ja heitetään toi vaijeri sitten tästä kuitenkin vähän sivummalle, niin se ei häirikee tässä niin pahasti meidän elämää. Sitten täällä on tää surullisen kuuluisa
ohjaustehostimen jäähdytin. Sehän jää mulle itselleni, koska sillä kaverillahan siellä siinä veneessä, missä sillä oli se kone, minkä mä hommasin, niin hänellähän ei siellä ole sitten sanokaa nyt mitä. Hänellä ei ole sitä ohjaustehostinta ollut, niin se tarkoittaa sitä, että sen mä sit tarviin itse, ja ohjaustehostinhan täytyy jotenkin nyt sitten ratkaista tässä. Se on tietysti, ei ole 7 millinen tai 1/4 tuumainen, vaan 8 millinen. Tässä on toi OMC Cobran pääjohtosarja liitin. Nyt jos joku oikein tarkasti katsoo, niin huomaa, että mä oon joutunut täältä yhden johdon ohittamaan. Eli ton, mikä oli täällä sitten katko tässä liitoksessa. Mutta tää on ihan tämmönen, no ei tää nyt ihan perusliitin ole, mutta on tää kuitenkin tämmönen niinku, no helppo. Itse asiassa koneen myyjä sanoi, että hänellä on tällainen, jonka hän voisi antaa mulle, mutta katsotaan nyt miten mä ne sähköt sitten tähän teen, koska en haluaisi sitten riskeerata tässä mitään niinku turhaan. No sit mitä täällä pitää nyt mielessä, niin täällä on muun muassa tämä johto, mikä on ton trimmipumpun johto. Mä otan sen täältä nyt irti jo liittimestä. Niin tää täytyy meidän säilyttää. Mähän sain nimittäin siltä Ruotsin kaverilta niin trimmipumpun. Se on itse asiassa täällä mulla nyt vähän venailemassa, niin se on vähän erilainen malliltaan kuin toi trimmipumppu, mikä tuolla on toi mun vanha. Ehkä mä pidän tämän sitten varalla. Toisaalta mä en tiedä, että onko näissä nyt näiden tehoissa esimerkiksi eroa, mutta mä ehdin sitä vielä tutkia. Ja näin. Mutta toi on se trimmin tuo liitin. Ja nythän tää on siinä mielessä tärkeä, että täällä on tää trimmipumpun sulake. Tossa on se maapiuha. Ja täällä on tää lasiputkisulake. Niin tää meidän täytyy nyt sitten täältä jollain tavalla pelastaa. Ja muutenkin täällä on tää apusolenoidi, mikä täällä on. Niin mun täytyy nyt vähän miettiä, että saas mä tän jotenkin tässä järkevästi sitten sen uuden koneen kanssa käyttöön, vai onko siinä, vai meneekö se sitten jollain ihan toisella tavalla tää homma. Hyvä. Jatketaan. Mä tästä puran nyt noin varovasti virtajohdot ja muut johdotukset silleen, että ne nyt jäisi tässä vähän järkevästi näkyviin. Ja onhan niihin tietysti noin kytkentäkaaviot tuolla olemassa, että ei ne nyt ihan täysin mysteereitä ole sit, jos tästä joudutaan niitä joskus vielä ihmettelemään. Tuolla on maadatuspiuhaa lisää tänne. Sehän me otetaan sitten pois poikkeen. Tuo on tietenkin liian iso. Olisiko se tuo? No se on se. Täällä on myös näitä tällaisia kivoja virityksiä. Tuo on siis mun ihan itse tekemä. Tää oli muistaakseni tolle polttoaine virtausanturille. Niin kiva, kun on tämmöstä todella jytyä johtoa, mikä on tullut sen vehkeen mukana. Niin on todella mukava sitten tällaista tänne laittaa, kun täällä on kuitenkin tämmönen aika iso tää ruuviterminaali tuolla, niin omasta mielestäni ehkä hieman saisi olla semmoista kenttäkelpoisempaa johtoa kuin mitä toi ihan pieni ohut paukkulanka täällä. Ja mitäs sitten puuttuu vielä? Tuolla on vielä toinen. Noin. Meillä on tää apusolenoidi täällä nyt.
sitten irti. Ja nyt me voitaisiin ottaa nämä lasiputkisulakkeet tästä. No ne jää tietenkin just sitten tänne puolelle. Täällä on taas lisää maadotuspiuhaa, sehän sitä kivasti pitelee. Ja mehän niitä täältä auki availlaan. Siellä on sitten toisella puolella mutteri. Noin, hienosti tasapainoitu. Ja sitten siellä on myös aluslevyjä. Voidaankin laittaa se takas, kun me haluttiin vaan se maadotuspiuha siitä irti. Hyvä. Tää on nyt vähän tämmönen näin saat sitä purettua -tyyppinen video. Ja jotenkin nyt tässä silleen vähän tämmöisenä niin kuin tietyllä tavalla OEM-luukin arvostajana, niin semmonen mulla tässä, nääkin on vähän hapettuneita nämä lasisulakepesät, niin mä pikkasen jotenkin kierrosti haluaisin, että nämä vois vielä säästää ja käyttää, niin sais sitten jotenkin vähän siistimmän siitä. Ainakin nyt jollain tavalla, en mä tiedä onko se nyt, tai tuleeko se ikinä olemaan nyt sillä tavalla siistimpi, mutta tämmönen nyt vaan mielessä. Toi toinen on sitten toi päävirtajohto, joka tosiaan halusi sitten mennä tuonne. Mitäs tästä puuttuu vielä irrotettavia? Täällä on nämä katkaisijat sille meidän shift-assisterille. Niiden johdotukset, näitä oli käsittääkseni tässä mun koneessa jotenkin muutettu. En kyllä enää suoraan sanottuna muista miten, mutta se oli vissiinkin vaihdettu vähän erityyppinen se. Oliko niin, että siinä oli vaihdettu erityyppinen se shift-assisteri ja sitten se käytti niinku vaan tyyliin osaa näistä kytkimistä. Tuo vielä. Tuosta lähtee ja tuo sitten. Ja nyt meillä on tää Shift-assisteri-vivusto täällä näin. Eli tämähän toimii niin, että kun tänne tulee kuormitusta tänne vaijerille, niin silloin se painaa kytkintä tossa. Ja sitten täällä on toinen kytkin, mikä jollain tavalla sitten ihan loogisesti, kun tää on vaihde päällä, niin sitten se joko toimii tai ei toimi. Se oli joku tämmönen juttu siinä. Mut joo. Semmonen siellä. En aio enää sen enempää opiskella, koska sille opille mulla ei ole enää sitten hirveästi käyttöä. Jes, mistä jatketaan? Voisin ottaa tosta vaikka nyt sen ohjaustehostajan jäähdytyksen. Sieltähän tietysti tulee sitten ehkä öljyä. Ainakin vesiletkut mä voin siitä ottaa pois. Niistähän mulla on kokemusta jo. Tossa. Ja otetaanpa ne vaikka täältä pienemmästä päästä sitten. Katsotaan miten on jämähtänyt tänne se oli sitä Victorinoxin tiivistemassaa, mitä mä sieltä sain kaverilta Jenssiltä. No, on se ainakin pitänyt. Ja vettä sieltä tulee.
sehän olisikin ollut tietysti iso yllätys, jos tässä ei missään vaiheessa vettä olisi alkanut tulemaan. Että noin tuossa. Sitten mä ajan tuolta ton yhden kiinnikkeen pois, niin sitten se lähtee vähän niin kuin tosta pois tieltä. Mehän nyt tässä pedataan sitä, että kohta pitäisi saada tää veneen nosto valmiiksi, koska toi pyörii täällä toi nostoukko nosturiauton kanssa aina säännöllisesti ja hän lupasi, että joksikin päiväksi sitten, kun hänellä on sopiva väli, niin hän käy sitten tän nyppäsemässä irti, tai siis ulos tän koneen. Ja tietysti mitä nopeammin tän saa ulos täältä, niin sitä nopeammin mä pääsen tutkimaan, että tarviiko tälle konetilalle paljonkin tehdä jotain. Ja sitten tietysti jos, ja todennäköisesti kun tarvii, niin sitten päästään niin kuin vielä ehkä tänä syksynä tai talvena tekemään, tai niin kuin lämpimän aikaa vielä tekemään jotain. Onpas tuo nyt perin juuri hankalassa välissä. No niin, nyt alkaa olla ihan perus veneasennusta. Eli työkaluja alkaa putoilla tonne sellaisiin paikkoihin, missä sitä ei A näe ja B tossa. Mikä se B on, en tiedä. En mä tiedä. Tuo ei kyllä ehkä tossa ei mahu tuolla mopolla sitä avaamaan. Katsotaan nyt, kokeillaan nyt vielä. Tähän mahtuu. Hyvä. Sehän tuli sieltä. Se oli vielä mutteri. Jokaisen vielä jäi jopa tohon hylsyyn sisälle. Niin otapa se mutteri siihen päätyyn sen verran nyt sitten takaisin. Eli tosiaan tämä ohjaustehostin hommahan täytyy nyt sitten mun tässä kehitellä, ja täällähän nyt normaalisti on niinku tämmönen ihan samanlainen kuin autoissa on ohjaustehostimen pumppu täällä koneen etupuolella. Mä nyt varmuuden vuoksi ton puran tuolta irti, jotta sitten semmonenkin on varalla, jos tarvii. Toisaalta sitten siinä ehkä on vähän sellaikin, että jos sinne alkaa hihnovetosta laittaa, niin sitten ehkä mieluummin kuitenkin uusi pumppu, vaikka ne nyt jotain nekin maksaa. Tehdäänpä sitten silleen, että otetaan noin pakosarjojen raiserit tästä irti. Ja nämä kaikki, niin ne on vähän tässä kuitenkin nyt sitten jo tiellä, niin ne alkaa sitten pikkasen meillä helpottaa noita näkymiä. Katsotaan sitten, jos niihin keksittäisiin vielä vähän konevoimaa, millä klemmareita kierretään sieltä sitten. Nämäkin nyt kun on auki lähössä. Ja nyt tässäkin niin on tää nyt monta vuotta itsellä häirinnyt, että täällä on meillä tommonen ruostuvaa rautaa oleva tai ei rosterista noin tän puolen klemmarit, niin nyt me nyt viimeistään päästään niistä irti ja eroon. Tuo taisi olla 8 millinen tuo toinen, tietenkin, tai yksi niistä. Ei, kyllä se on 7, mutta ruosteessa mennään oikein olla pito siinä. Räikkä on nyt just jotenkin silleen sopiva. Kohta se on myös pyöreä.
Onpas tää nyt ikävän kohan keksinyt itselleen. Tää on muuten ihan ruosteessa. Menee muuten poikki toi. Ei lähtenyt pyöriin ollenkaan toi ruuvi siitä. Hyvä. Tai siis mikään hyvä ollut, mutta taas noin sitten tältä puolelta kanssa. Jos pitäisi arvata, tuolla puolella oli 7-milliset, niin ihan varmasti on 8-milliset tällä puolella. Totta kai ne on 8-milliset. Kato nyt välillä pystyy jo arvaamaan ihan oikeinkin. Vaikka tonne vähän jemmaa ja samalla saadaan nyt sitten purettua nää ja mehän tarvitaan tästä vielä tästä setupista niin näitä pakoputkia, näitä osia, niitä ehkä joutuu sitten muokkaamaan, lyhentämään, en tiedä miten, kun tulee se uusi kone, siinähän ne tulee ne pakomutkat tästä vähän niin kuin ylemmäs ja sitten tonne alas, niin sitten me se nähdään millainen siihen tarvii sitten tehdä. Ja otetaan tästä nämä pultit irti ja nämä pultit irti ja sitten sen jälkeenhän meillä pitäisi olla noin niin sanotusti, että ei kun vaan ottaa vaan irti. Voin sanoa, että ekan kerran kun otin nämä irti, niin se oli huomattavasti paljon vaikeampi kuin silloin kun otin nämä viimeisimmäksi irti. Kukahan asentaja on laittanut näin tiukkaan? Kukakohan? Tosta en muista sanoinko sitä jo, mutta mä ajattelin vähän, että on aika fiksu toi LED-valosysteemi nyt tossa valaistuksena, että mulla on mietitty silleen, että mä laittaisin tänne vähän niin kuin tänne alareunaan kiinni sellaista kiskoa, mihin saisi vedettyä noin kaikki sähköt täällä siististi, eli silleen, että ne ei olisi tähän niin kuin 80-90-luvun tyyliin siellä sun täällä rullalla ja ties miten täällä. No osa on kyllä munkin vetämiä, mutta toisaalta ne nyt on ehkä ollut sitten tässä olosuhteiden pakosta. Mutta sinne jos tekisi sellaisen kiskosysteemin, mihin ne saisi ne kaikki piuhat köytettyä, niin ne ei olisi täällä roikkumassa. Niin sitten mä ajattelin, että siihen samaa kiskoa voisi sinne sisäpuolelle tänne vähän niin kuin konetilaan päin, niin kiinnittää tollasta just samanlaista, tai sitten vaikka ton saman, se on nimittäin 12 volttia muuntajalla toimii, niin voisi sen kiinnittää tonne niin kuin valaisimeksi, niin saisi tänne hyvän työvalon näin niin kuin optimistisena, että varmana tässä tulevaisuudessakin joskus tarvii ehkä V8 rassata, niin semmonen idea tuli. Tämähän pitäisi olla nyt helposti irtoava, kun tää on ollut jo niin monta kertaa irti tänä kesänä. Tän aina työntää vähän jotain tonne kumin väliin ja saa sitä pikkasen nytkähtämään, niin silloin se yleensä lähtee sieltä irtoamaan. No niin, nyt se näyttää siltä, että se irtos ja käännetään pikkasen ja ei kun irti vaan. Täällä on, nyt voidaan katsoa vähän tätä tiivistyspintaa, mikä meillä täällä oli. Se siis katkesi tosta tai halkesi toi tiiviste nyt kokonaan, eli ei ainakaan nyt vaikuta siltä, että se olisi enää vuotanut.
Enkä mä sitä nyt uskonutkaan. Ja sitten toinen puoli tietysti. Tännekin on kertaalleen joutunut sen tiivisten vaihtamaan, koska se tiiviste meni tossa 5 vuotta sitten heikohkoksi ja silloinkin kävi sellainen hydrolokki homma tässä näin ja mites meidän tää? No tämähän pyörii sitten, se lähteekin tosta toisesta liitoksesta, sehän ei meitä nyt haittaa tässä. Näin. Tää näyttää täällä kanssa nyt, jos katsotaan tota tiivistepintaa, niin se on ihan hyvän näköinen. Toi kakku mikä oli tossa, niin se taisi lähteä sitten täältä niinku tosta puolelta. Joo, siinä on kuoppa ja tässä on hyppyri. Kyllä nämä on tässä toiminut ja nopeasti katsottuna niin näyttäisi jotenkin, että ei noi välttämättä edes ihan loppu ole. Mun mielestä toi toinen pakosarja, niin se oli vähän erinäköinen kuin se toinen, mikä mulla oli se alkuperäinen. On mulla ne vielä tallessa, voidaan niitä vertailla kanssanne. Niin. Kunhan saadaan nää sitten tonne autotalliin tai johonkin, missä päästään näitä vähän ihmettelemään, niin katsellaan siellä tarkemmin. Hyvä. Nyt sitten seuraavaksi pakosarjojen irrotus tosta mä heitän nää kanssa tonne perätuhdolle ja nythän tässä tietysti kun kone on menossa purkuun, niin vähän ehkä railakkaammin kehtaa astua noitten pakosarjojen ja muitten päälle. Tosin pakosarjojen päälle mä oon kyllä astunut aina muutenkin. Jotenkin niin kätevästi tossa hollilla. Noniin. Kattokaas muuten sit, jos meinaatte pudottaa puhelinta pilssiin, niin kannattaa pudottaa se tohon bensaletkun ja bensatankin päälle, niin siinä se kivasti köllöttelee. Jes. Katsotaan mikä tuonne pakoputkeen on mennyt, mutta se olikin tää klemmari tossa. Jes. Sittenpä voitaisiin. Otetaan nämä pakosarjat irti. Mä aloitan sillä, että otetaan tosta noin pakosarjan letkuklemmarit irti ja noniin, totta kai. Aina sama. Jos sulla on 8 kiinni tossa, niin se on 7. Noin. Taas tänne kuvaa, kun täältä tulee varmaan vettä. Tulisko? No tulee ihan sieltä kivasti. Menisikö vaikka pilssiin osa? Niin. Tää on muuten tää pakosarja sitten uusi. Siis käytännössä uusi edelleen, jos on tarvetta, niin ottakapa yhteyttä. Sama homma toiselle puolelle. Ja siellä on muuten 8 millinen. Eli vaihdetaan. Tämähän menee aina niin kauan hyvin, kunnes mä unohdan, että mihin mä sen laitoin sen toisen. Täällä sitten näitä kans ihmeellisyyksiä, niin näitä on tänne laiteltu, niin en oo kyllä ihan nyt 100 varmaa, että onko tässä taas oikein kokoinen letku oikein kokoisessa letkunipassa, mikä tuossa pakosarjassa on, mutta semmonen sinne on laitettu. Nyt tulee varmaan taas sitten vettä. Ja kyllä tulee.
sukat pois välistä. No sitä vartenhan siellä on ne veden poistot tässä veneen noissa pohjan sivuosissa. Hyvä. Sitten ne pakosarjojen mutterit. Joku joskus puhuu, että hirveän ikävä ottaa noita pakosarjoja irti, että kun ne ei painaa ja ne on jotenkin vaikea laittaa. Mutta mun mielestä nämä on aika helpot, kun täällähän on niinku mutterit on pinnapultit, ne pystyy sitten hyvin niiden kanssa pelaamaan. Mutterit talteen. Sama homma täällä, mutterit irti ja talteen. Sitten siellä on vielä nämä aluslevyt, jotka tietysti lentelee tonne pitkin pilssiä, mutta so be it. Tuo letku irti ja pakosarja irti ja nyt ne aluslevyt siellä ja kaadetaanpas pakosarja tyhjäksi sitten. Vielä noin. Ja sitten toinen pakosarja. Siellä on aluslevyt ja kaadetaan sitten varmaan tääkin tyhjäksi. Jes. On mukavia nää valurautamötikät näitten kanssa hikoilla. Ja nyt mulla ei ole enää sitä ponnistuslautaa kattosta pakosarjasta, että pääsis näitten kanssa kätevästi tonne nostaa ne tonne takakannelle. Löin sen tohon siksi aikaa ja nythän tässä jos ajatellaan, niin koneen pois nostamista ajatellen, niin tämähän voisi nyt olla niin, että leveyden puolesta pystyisi sitten tässä kääntämään niin kuin sivuttain, että se mahtuu tästä luukusta ulos. Toisaalta ehkä mä puran tuolta noita just ne ohjaustehostimet ja sen sellaiset, niin ne vähän sitten kanssa helpottaa sitä hommaa. Ja katsotaanhan noin pakoputkien noin seuraavat osat tosta, jos ne lähtis kanssa suht sievästi. Tietenkin se just se väärä, eli eri koko. Eli ei. Seuraava akku on täällä saatu meillä käytettyä loppuun. Ei jokka. Tämähän on kerrankin tuli tämmönen. Kamera ylikuumeni. Mä ajan sitä nyt vähän pienemmällä resoluutiolla. Mä en oikein tässä tarvita 4K:ta silleen ihan välttämättä, niin jospa hän tykkäisi sitten siitä kivemmin. Selviäisi vähän niin kuin puolta helpommalla urakasta. Ja homma jatkuu.
Ja nyt ollaan tosiaan täällä sitten säilytettävien osien parissa. Se ei ollut muuten se 7. Eikä se ole 8. Mitä aktuaalista ihmettä tämä on? Mitä se tämmönen peli on? 7 ei mene, mutta 8 on väliä. Joo on. Se 7 olikin vähän tiukka. Sillä lailla. Noin. Tänne. Ja on se just toinen. Tässä on kyllä kaikki isommat tällä puolella, että kai sentään joku johdonmukaisuus on. Tapa nuo. Työnnetään sinne taas. Tuolla on muuten vähän vettä tuolla. Olisiko siellä joku jostain jopa? Ei kun se varmaan tuli siitä ohjaustehostimen lämmönvaihtimesta, minkä mä sain irrotettua, niin siitä se varmaan tuli. Noin. Tämmönen putki sitten se. Näistäkin toinen on tämmönen sitten ihan siisti, musta. Ja toinen on sitten tommonen, en mä tiedä onko se saanut sitten joskus lämpöisiä itteensä vai minkä takia se on ihan erinäköinen. Miksi sieltä on maalit lähtenyt, onko tässä joku muu korroosiojuttu? En tiedä, kertokaa mulle. Tää on niinku ihan erinäköinen. Täytyy näihin heittää joku maali, tai ainakin toiseen maali sitten pintaan ja sen sellaista. Starttihan tuolla meillä on tietysti semmonen, mikä olisi nyt hyvä purkaa. Eihän sitäkään tässä nyt tähän koneeseen enää tarvi. Uudessa koneessa siinä on, katoin sen, niin startin paikka on samanlainen, eli toi jää varalle mulle. Tuo kunnostettu. Tuossa olisi muuten kaasuttimeen tommonen korotuspala. Sellainenkin löytyy. Joo. Sitten voisikin katsoa, että löytyykö meidän sopivia hylsyjä tonne moottorikiinnikkeisiin. Toi on ainakin ihan sopiva. Sanotaan, että tuolla mun pikkumutterimopolla en usko, että lähtee ihan suorilta ekalla laakista irti, mutta jollainhan ne sieltä saadaan. Eli noi moottorikannakkeethan tietysti mun täytyy jättää itselleni, koska se on ollut ihan erilaisissa veneissä, ihan erilaisilla kannakkeilla se moottori, niin nämä mun täytyy hyödyntää sitten tästä. Ja tietysti sitten katsoo, että onko nuo kumityynyt sitten missä kondiksessa, mutta ei nämä nyt ainakaan äkkiseltään mitenkään väsähtäneiltä nyt näytä ainakaan tässä etuosassa, ja onhan mä näitä joskus sitten kun on rihdannut konetta, niin niitä on tullut käänneltyäkin. Sitten mä luulen, että mä otan ton ohjaustehostajan pumpun tuolta irti, niin sen saa tästä vähän niin kuin pois tieltä. Eli nythän toi ohjaustehostimen pumppu, kun on tossa, nyt se näkyy vähän paremmin kuin toi väisti tuolla niin tää ohjaustehostimen pumppu pois sitten tieltä. Miksen mä sitten laittaisin tätä just tälleen samalla tavalla siihen uuteen koneeseen, kun se on kuitenkin nyt Chevy pikkulohko perustainen, niin
se ei käy, koska siinä on nimenomaan toi vesipumppu just tuossa ohjaustehostimen pumpun kohdalla ja mä en sitä viittisi sieltä muuttaa, kun se ilmeisesti on ihan hyvin toiminut. Sellainen se tarina. Nyt en tiedä yhtään näkyisikö täältä kuvakulmasta sitten jotain teille sinne, mutta ehkä. Tuolla toi nimittäin valopetroolipönttö tossa. Se on tuolla lämmittimellä. Ehkä mä laitan tänne tän kameran. Siinähän se onkin ihan hyvä. Otan vaan vähän tuota pumppua tosta sivummalle, niin irrotellaan toi tehostajan pumppu. Tämähän on just ollut melkeinpä niin kuin irrotettuna tai löysättynä, kun me hihnaa siinä yhdessä jaksossa tähän vaihdettiin ja tai kiristettiin jompikumpi. En muista, oliko se nyt tehostaja vai laturihihna. Kyllä se taisi olla tehostajahihna. Hän olisi siinä. Tuo ja sitten tuolla on taas vähän jatkoa. Täydestä menee kun jatkoa laittaa. Suomalainen elokuva trivia. Mistä elokuvasta kommentti? Niin. Ja irtoaa. Oliko nyt niin, että viimeinen on meillä toi. Se on nyt isompaa kokoa. 14 millinen. Mä tuossa katsoin, että tuossa lukee tuossa ohjaustehostimessa, että Metric. Nyt olisi kiva tietää, mikä siinä on Metric. Kai se semmonenkin jostain selviää. Nyt oikein manuaalista pitää lukea, että mitä se tarkoittaa. Mutta tämähän on amerikkalainen keksintö. Niin emme nyt ole siitä sen enempää ihmeessä. Noniin, siellä on tehostajan pumppu. Kivasti menee letkut just tolleen niin kuin tosta moottorituen molemmin puolin, että mä en saa sitä tonne enemmän sivummalle, mutta se on nyt taas niin kuin se on. No, että tällaisia kannattaa kans säästää, kaikkia tällaisia kiinnikkeitä ja vipistimiä sitten, kun rupeaa sitä uutta rakentelee, niin tiedä vielä mitä kaikkea tarvii. Siinä voi hyvin olla, että uudella koneella niin sillä vaan vedetään niiltä raisereilta sitten ihan pyöreät letkut tonne alaliitokseen asti, että missä on tuo ruosteinen klemmari tossa. Mä ehkä luulen, että mä ne jätän sit noin kokonaan pois, koska silloin siihen tulee enemmän joustoa ja sitten se linjaus on helpompi laittaa sitten kohdalleen. Mä luulen, että niin mä teen. Siihen on sopivaa letkua saatavilla ja pitäisi olla ilmeisesti molemmista päistä saman kokosta. Hyvä. Mitäs muuta? No laturihan aina on tarpeellinen. Otetaan laturi seuraavaksi. Pitäisikö oikein zoomata? Sentään joku osa tässä moottorissa on kivasti tässä käsillä. Suoraan yläpuolella. Et ei muuta kuin irti vaan.
Sitten taas joku kertoo, että mihin laitoin sen hylsyn, mikä oli noihin sopiva. Kaikki on nyt harmillisen isoja. Tuossa. Noin. Sehän tässä on sitten, mä en todellakaan tiedä ton uuden koneen sitten esimerkiksi laturin osalta, että minkä tehonen laturi siinä on. Sinänsä kiinnostaa pikkasen, kun mulla on kuitenkin täällä nyt kaikkea jääkaappia ja muuta sen sellaista, mitä täällä on sitten käytössä, että riittääkö se sitten tässä vai eikö. No, laturikin on ihan toimiva. Tai ainakin tässä mulla se on toiminut moitteetta. Nyt sanoa, että tää pitää täältä ihan ajamalla ajaa tää pultti. No, se on ainakin tepsi. Ei se jääkiekkojoukkue. Ja tuolta vielä. Hetkinen, kun tostahan se on jo irti. Mitä ihmettä? Eihän se enää oo millään kiinni. Mulla kun noilla sähköjohdoilla tietysti. Joo, täällä on tää konetila on nyt oikein hyvin valaistu, mutta tossa alkaa olla tää muu valaistus vähän huonoa, niin taas yhtään näe, että mihin mä laitoin niitä juuri äsken irrotettuja pultteja ja ruuveja ja muttereita. No, ei anneta se nyt häiritä, ei se niin justiinsa ole tässä kohtaa. Tästä videosta näyttää tulevan nyt tämmönen enempi vähempi monologi. Katsotaan nyt sitten mitenkä pitkän mä ilkeen tästä tehdään. Tosin muun muassa itse tykkään kyllä katsoa pitkiä videoita, että siinä mielessä ei se ehkä haittaa, vaikka se olisi pitkäkin. Onko 10? On 10. Enkä saanut edes nyrjäytettyä noita johtoja, mitä nyt ei edes tarvitse käytännössä säästää, mutta nyt on yhtä vaille laturi irti. Käännän noin tonne vielä takaisin. Niin jos vaikka joskus tarvii varalaturia, niin sen saa sitten omilla muttereilla kiinni. Ja nyt otetaan se kikka avain täältä. Lähtee sormineen jo. Taas tuo hihna pois jo tieltä ja nythän se pitäisi tästä sitten lähteä.
laturikannake voisi olla ehkä hyvä ottaa kanssa, koska no en tiedä minkä takia, mutta otetaan kuitenkin. Niin, siellä akut loppuu kameroista kilpaa ja olisiko se merkki, että on liian pitkä video vai ei? Tää laturi alla olevassa pultissa taukaa. Noin, siinä on meidän. Täälläkin on tälleen miettiä, että mitä tää on tää kaikki mönjä täällä, kun veneellä ei kuitenkaan missään pölyssä ajeta ja täällä on tällaiset hirveitä mustaa smäidyä koko tuokin täysi. Tää on tää kyllä niinku pesty välillä, mutta jostain kummasta sinne jotain kaikkea. Ehkä siinä on kumimujua hihnasta, mitä pikkuhiljaa tulee ja varmaan jotain huohotushommaa ja kaikkea, niin täällä on no tarkennan nyt siihen. No, ehkä se nyt on. Justis. No joo. Laturi ja laturin kiinnike sitten siinä. Otetaan siihen vaikka joku pultti, niin se sitten saattaa siinä vielä pysyä mukana tää. Täällä kuuluu tuo sopiva pultti, sit jos sitä nyt johonkin kummassa tarvisi. Tuo ei ole kyllä sopiva aluslevy, olisiko tuo sitten se siihen sopiva? No ei ole kyllä sekään. Taisi pudota johonkin nyt sitten. Johonkin se. No, tanterismutteri siihen. Noin. Hyvä. Siinä vaihtokoneessa niin siinä ei ole bensan suodatinta tai veden erotinta niin kuin tässä. Niin sen mä luulisin, että sen mä ainakin tästä otan sitten talteen ja sitten asentelen sen johonkin. Niin se on kyllä ihan hyvä olla olemassa meri- ja ylipäätään vesikulkuneuvossa. Startin irrotuksen te oottekin kaikki nähnyt jo moneen otteeseen. Sitä mä en nyt ala tässä enää erikseen kuvailemaan tai laittaa tälle videolle. Tää alkaa tässä kohtaa olla varmaan aika lailla paketissa. Sittenpä ollaankin täällä autotallissa näiden meidän pakosarjojen äärellä. Täällä on meillä endoskooppi. Kuvaa tulee. No niin, hyvä. Eli katsotaan vähän mitä täällä pakosarjoissa nyt sitten on sisällä. Aloitetaan täältä vasemmasta reunasta, missä meillä on tää uusi pakosarja ja tavallaan nähdään, että miltä siellä sitten ehkä pitäisi näyttää. Ja mä lähden täältä nyt työntää oikeastaan mä otan ton puhelimen tähän, mistä tuo kuva näkyy, niin vähän tänne itselleni, niin näen vähän itse tässä selostaessa, että mitä siellä sitten tuleman pitää. Eli täältä mennään pakosarjaan sisälle. Tää on nyt siis semmonen pakosarja, mikä on ollut sen, onko 2-3 viikkoa siellä koneessa ja sitten purettu pois. Eli käytännössä uusi, mutta käytetty.
tästä nyt ei varmaan hirveästi voida saada sanoa muuta kuin, että tästä nähdään, että millaiselta ehjä pakosarja pitäisi sitten näyttää. Onko meillä täällä muuten valaistus kaikista? Valaistus täysillä tässä endoskoopissa. No niin, nyt on täysillä. Ja sieltä näyttää, se on vissiin ihan tuommoista valmista tehtaan pintaa näkyy hyvin ja voidaan sitten ehkä tässä vilkasta sitten vielä täältä sivukanavastakin tonne. Ruoste alkaa pikkuhiljaa sitä syömään niin kuin ruoste näissä venehommissa tekee. Tässä on tää sivukanava, mistä nähdään sitten tän näköisiä maisemia. Pakosarjan täällä ihan pakoputkitiessä ei pitäisi olla hirveästi paljon muuta kuin mustaa. Tärisee aika hyvin. Mut joo, sitten kiinnostaa vähän tää toinen pakosarja tässä, mikä onkin sitten hiukko vanhempi. Tää on siis ehjä pakosarja siinä mielessä, että tää ei vuoda mitään vettä allensa ja saadaanko me sitten tätä ajettua nyt, tätä käärmettä pyssyyn tänne. Joo, eli toi on nyt ilmeisesti pohjaosio tuo, missä on tuommoista sedimenttiä sitten vaaleampaa ja tää on vähän niin kuin olisi tutkimusmatkalla jossain luolastossa. Itse en ole mikään ainakaan niin kuin luolasukelluksen, mä jo kammottaa ajatuskin siitä, mutta tässä voidaan ottaa tämmönen simulaatio. Jos ette ole ennen ajanut metrolla pakosarjan sisällä, niin se varmaan näyttäisi jotensakin tällaiselta. Paha tässä on ehkä nyt sanoa, onko tää hyvä vai ei. On se hirveän paljon tuommoista ruttusempaa ja syöpyneempää kuin toi uuden pakosarjan sisäosa, missä näkyy vaan lähinnä valujälkiä. Ei valumajälkiä, vaan valujälkiä. Mitäs täällä sitten on? Täällä on varmaan sitten nämä pienet ruostejäämät siitä, mitä tuossa irrottaessa on tullut ehkä hieman merivettä mennyt sinne. Roiskunut kuitenkin toi valujälki on tossa ihan, että se ei mitään vettä ole varsinaisesti saanut täällä itteensä tänne pakoputkien puolelle ja otetaan sitten täältä vähän jos päästäis tänne vesikanavaan katsomaan sitten. Näissähän kun se vesi virtaa tänne ylöspäin tässä sarjassa, niin tänne kertyy yleensä tällaista kaikenlaista ruostesilppua. Ja ne näyttää sitten tällaiselta. Tonne ei toi kamerakaan mahdu, eli se alkaa tossa pikkuhiljaa vähän ruostetta keräämään ja näin. Eli nyt jos nämä on irti, tai jos teillä on joskus pakosarjat irti, niin kannattaa nämä irtoruosteet täältä ottaa, ettei nyt pääse mihinkään tukkimaan mitään ja niin poispäin. Tuolla kanavassa ollaan nyt menossa. Noin. En tiedä onko tää nyt mielenkiintoista sit tai ollenkaan, mutta tällaista siellä näkyy. Sitten katsotaan pakomutkaa. Täällä ollaan sit pakoputken puolella. Eli täällähän sit merivesi jo jonkun verran pääsee, kun tuolta se vesi tulee ulos, niin se pääsee täällä nyt vähän tässä ympäristössä olemaan. Eli sen takia tää on tietysti ruosteessa ja täältä päästään nyt sisäkautta kattoo sitten vähän ei sekään nyt oikein niin kuin kovin ihmeelliseltä täältä kautta näytä, tai sitten varmaankaan niin kuin täältä toisesta kauttakaan. Ihan pakokanava. Miten sitten tää vesitila täällä? Täälläkin saman näköistä suurin piirtein kuin mitä tossa
Eli vielä jäljellä tää viimeisin pakomutka täältä. Toi on niin kapea rako, että toi ei mahu toi kamera tonne, mutta täältä me taidetaan päästä ainakin katsomaan. Näistäkin paha kyllä sanoa, että onko jompikumpi nyt yhtään syöpyneempi kuin toinen. Ja nyt kun tää jatkaa tää mun endoskoopin appi täällä temppuilua, niin voisi sitten ehkä sanoa, että tää video alkaa olla tässä. Mut kuitenkin niin sen verran vielä, että nämä tulee varmaankin tori.fihin myyntiin nämä sarjat ja pakomutkat. Tosta uudesta mä haluan jonkun rahan, kun mä oon siitä jonkun rahan itse maksanutkin ja sen tiedetään, että se on ehjä ja nämä on sitten sellaisen käyttöön, että en anna näille mitään takuuta, mutta toisaalta sitten jos joku tarvii varalle, että jos kesken kauden pakosarja alkaa vuotaa ja tarvii heittää joku toimiva sinne tilalle, niin nämä nyt on todistettavasti toimivat. Silloin näitte siinä purkuvideolla, että siellä ei ollut vettä väärissä paikoissa ja homma pitäisi olla sen suhteen ihan ok. Jos jaksoitte tänne asti katsoa videon, oikein mukava juttu. Lisää videoita on tulossa tässä hyvinkin pian taas ja jatketaan sieltä muun muassa vetolaiteasioilla sekä puretaan konetta vielä pidemmälle, sieltä otetaan kannet irti ja se onkin ehkä se kiinnostavin asia, mikä sen koneen kunnon osalta meitä tässä kiinnostaa, eli missä kunnossa on sylinterit ja niissä oli aika tasaiset puristukset, että mä en oota siellä mitään isoja negatiivisia yllätyksiä, mutta sittenhän se nähdään. Moro!